Moi ja tervetuloa taas uuteen videoon. Mä ajattelin, että mä alkaisin tekemään semmoista vähän niinku sarjaa, jos ihmiset tykkää tästä videosta. Mä en ole vielä varma, että mä lupaan mitään, mä ajattelin, että mä voisin silleen kerran viikossa aina niinku julkaista vähän tämän tyyppisen videon. Tää ei silleen niinku ole salaliittoteoria-video, vaikka tää liittyykin silleen salaliittoihin. Mä ajattelin, että niinku tässä näissä videoissa mä käsittelisin kaikkia tämmösiä Illuminati-merkkejä, mitä niinku löytyy esimerkiksi julkisten musiikkivideoista tai niiden live-esiintymisistä ja muustakin tämmöisestä, missä niinku tää Illuminati-symbolismi näkyy ja näin poispäin. Ja mä en tiedä oikein uskoonko mä Illuminatiin vai en. Mut periaatteessa jos joku ei tiedä mikä on Illuminati, niin se liittyy siihen, että niinku on tämmönen salainen järjestö. Ja sitten niinku jos julkkikset myy niitten sielunsa paholaiselle ja liittyy Illuminatiin, niin ne saa saman tien tosi suurt niinku julkisuutta ja niistä tulee suosittuja ja niistä tulee kuuluisia. Ja näin on kyllä oikeastaan tosi monelle julkikselle käynytkin, että ne on vaan yhtäkkiä tullut tosi kuuluisiksi. Elikkä voisi periaatteessa olla, että ne olisi liittynyt johonkin tämmöiseen Illuminatiin tai johonkin ja sen takia niistä on tullut kuuluisia. Ja silloin kun ne myy tän niinku sielunsa paholaiselle, eli Illuminatiin liittyy, niin silloin niillä alkaa tulee aika usein kanssa niinku niitä musiikkivideoissa tämmöisissä tosi paljon kaikkea Illuminati-symboliikkaa ja muutenkin saatanallista tämmöistä symboliikkaa, joka on silleen ihan mielenkiintoista. Ja nyt mä ajattelin lähteä käsittelemään tällä videolla Justin Bieberia. Jos siellä on Justin Bieberin faneja tälleen, niin mä itsekin tykkään tosi paljon Justin Bieberin musiikista ja niinku kaikkea tällaista, niin että ei ole vielä semmoista dissausta, ettei tarvitse vetää hernet nenää. Musta tuntuu, että moni julkisessa itse ymmärrä sitä, että niiden videoissa on ehkä tämmöistä symboliikkaa, koska loppujen lopulta ne ei ole itse ne, jotka ne videot editoi ja kuvaa ja näin. Että se voi olla se tuotantotiimi ja kaikki se, mikä siinä takana on, joka haluaa laittaa niitä message sinne niiden videoihin. Eikä välttämättä ne julkiset itse edes tiedä, että ehkä ne on sitten tietynlaisia Illuminati puppets, eli niinku semmosia vähän kuin räsynukkeja niille oikeille pahoille tyypeille, jotka sitten käyttää näitä julkiksia semmosina räsynukkeina vähän kuin tai sellaisina niinku puppets, en mä tiedä mitenköhän se suomennetaan. No mut kuitenkin. Mut joo, aloitetaan täällä Justin Bieberillä. Justin Bieberhän on yhdessä haastattelussa sanonut, että se ei kuulu Illuminatiin. Mä voin laittaa tässä sen klipin. So funny how many like how many rumors are spread about how many people are supposedly in the Illuminati. Yeah. Like, everybody is in the Illuminati supposedly. Let's do our special Illuminati handshake. Oh, you won't know. Save I'm not in the Illuminati. Save it for Rihanna. Guys. Mut vaikka se sanoo tolleen ja se on tosi uskonnollinen ihminen muutenkin ja se tuo sen uskoa aika paljonkin esille kaikissa haastatteluissa yms, niin se on tosi outoa, että miksi hänen biisissään Where Are You Now tässä musiikkivideossa on niin paljon oikeasti tämmöistä symboliikkaa. Siis tää musiikkivideohan on semmoinen, että siinä välkkyy tosi paljon kaikkia kuvia ja niinku tosi nopeasti, että niitä kuvia ei kunnolla nähdä. Ja niinku se musiikkivideon idea on se, että niinku Justin Bieberin fanit saa joskus käydä jossain niinku piirtämässä niinku tämmöstä fanitaidetta. Ja sit niitä fanitaiteita on niinku laitettu siihen musiikkivideoon. Mut jotenkin musta tuntuu, että ei noi ainakaan kaikki noista kuvista tossa musiikkivideolla ole ihan mitään fanipartia tai tällaista. Et jotain niinku hämärää tossa on ja muutenkin vaikka olis, niin miksi ne, jotka editoi ja tekee noi videot, niin laittaa siihen video, musiikkivideolle tämmösiä kuvia, mitä siinä musiikkivideossa on. Ja joo, mä voin nyt nostaa esille tässä muutaman kuvan, mitä sieltä löytyy. Ja en mä tiedä, jos te ette usko, niin käykää itse katsoa se musiikkivideo, yrittäkää paussaa ja hidastaa sitä videoa, niin te näette, että nämä kuvat oikeasti on siinä musiikkivideolla. Okei, tässä ensimmäisessä kuvassa voitte huomata, että siinä lukee tuossa vasemmalla puolella Kill the poor, eli tapa köyhät. Ja sitten tuossa oikealla puolella lukee Love the devil back, eli rakasta paholaista takaisin. Että, Justin, olitko sittenkään niin uskonnollinen ihminen? Tästä tulee toinen aika mielenkiintoinen kuva, missä näkyy toi Illuminati-pyramidi ja silmä, mikä muuten näkyy tässä musiikkivideolla tosi monessa eri niinku, kohdassa. Ja sen lisäksi tossa lukee, että we made it, niin en mä tiedä, onkohan tää viesti jotenkin, että Illuminati on jotenkin niinku, saavuttanut jotain, mitä ne on halunnut. Onks niitten niinku, agenda niinku, jotenkin nyt onnistunut sitten? En tiedä. Tässä seuraavassa kuvassa siinä lukee Buzz did 9-11, ja jos joku nyt ei tiedä mikä on 9-11, niin se on silloin reilu 10 vuotta sitten tapahtunut Jenkeissä oleva terroristi-isku, mistä on myös monia salaliittoteorioita, että George Bush, eli silloin sen aikainen Yhdysvaltojen presidentti, olisi tehnyt tahalteen sen 9-11-iskun, ja siinä on omat salaliittoteoriansa, katso jos mä ehkä joskus puhuisin niistä, mä en tiedä, mutta kuitenkin tässä niinku lukee Bush did 9-11. Ja
mielenkiintoista, että tämmönenkin juttu on laitettu tähän videoon. Tai silleen, niin kuin vielä kun miettii mitä kaikkea muuta kuvia tässä on, niin kaikki nämä yhdistettynä vähän mielenkiintoista. Tässä seuraavassa kuvassa tämmönen tyypille, mitä tässä on ollut tosi paljon muutenkin tämmös saatanallisia symboliikkaa tässä musiikkivideolla, niin Jesus Saves. Ja sit siinä on kuitenkin tollaset pirun sarvet ja toi valtikka ja 666 lukee tossa, niin interesting. Ja tähän väliin mä voin muuten sanoa sen jutun, että tää periaatteessa tää musiikkivideohan on ihan täynnä 666 symboliikkaa. Ja jos te ette tiedä, niin sehän viittaa kaikki noihin saatana juttuihin. Niin biisin nimessä kun on toi U, niin se on sellainen U ja sit siinä on noin kaksi pistettä. Ja silleen joho, onpas päättänyt laittaa tuon tommosen hauskan U-kirjaimen. Mutta jos te tietokoneella painatte Alt 666, niin toi kirjain tulee, koska tietokoneella pystyy tehdä tommosia erikoismerkkejä Altin avulla ja sit tommosilla numerokoodeilla. Niin kun sä painat Alt 666, niin tulee toi U-kirjain, että voitte kokeilla vaikka ihan omilla tietokoneilla, ne jos katsotte täällä tietokoneella. Elikkä periaatteessa tää koko biisin nimi ja koko tää musiikkivideo on jo täynnä symboliikkaa 666, joka on sillä aika creepy. Tää seuraava kuva, niin tässäkin on taas tommonen Illuminati-pyramiidi Justin Bieberin yläpuolella ja sit siinä on noin kaksi alien naamaa. En mä tiedä mitenköhän tää sit liittyyks tää jotenkin, että government niin kun on yhteydessä alieneiden kanssa jotain tämmöstä salittoa, en mä tiedä. Sitten tää on aika isolla tää teksti, not Jesus. Selvä. Sitten tää kuva on aika mielenkiintoinen. If you are reading this, then it's already too late. Niin mikäköhän ton viestin tarkoitus on, että niinku jos me luetaan tätä, niin on liian myöhäistä mitä pelastaa meidät Illuminatilta vai mitä. Ja toinen aika hauska juttu on, että Drakein albumin kannessa lukee myös tää melkein sama, että if you are reading this, then it's too late. Drakein albumin kansi. Okei. Okay. En tiedä, aikamoinen yhteys näillä kahdella jutulla, että mitäköhän ne haluaisit tällä viestittää vai onko toi vaan joku sattuma? I don't know. Mut joo, siinä nyt oli niinku tollasia mun mielestä ehkä mielenkiintoisimpia kuvia, mitä tossa musiikkivideolla on. Et tossa oikeesti on niinku loppujen lopuksi ihan sika paljon kaikkea muutakin. Vähän sellee härski juttu ja vähän outo juttu, että kannattaa katsoa se musiikkivideot ylipaussailla, jos kiinnostaa enemmän. Mä en tiedä. Toisaalta voihan toi niinku olla vaan jotenkin silleen laitettu vaan kasa fanitaidetta tai jotain tohon kuvaan ja ne on tehnyt tommosia pilajuttuja Justinista, mut en mä tiedä, mun mielestä kuitenkin toi on aika outoa, että Justin Bieberin musiikkivideolla on kuitenkin laitettu tommosia sanomisia kuin Not Jesus ja 666 ja kaikkea tommosta, kun se on kuitenkin uskonnollinen ihminen. Loppuäsken kamerasta akku, musta tuntuu, että mä sain niinku kaiken haluamani sanottua. Mutta tota, olisi tosi kiva oikeesti tehdä tän tyyppisiä videoita, missä mä niinku etin niinku tämmösiä viestejä julkisten musiikkivideoilta tai niiden live-performansseista tai jostain muustakin tämmöisestä, mut vähän tämmöset niinku Illuminati-aiheista. Niin jos tää kiinnosti, että oli silleen hyvää ja te haluaisitte nähdä, että mä teen näitä tyyli joka viikko tai jotain, mä en tiedä mikä päivä, olisiko tää perjantai hyvä ehkä, mä en tiedä. Niin laittakaa peukkuu ylös, niin mä tiedän. Ja kertokaa kommenteissa, että millaista tämmöstä sitten olisi niinku kiva kuulla. Mut joo, olisi tosi kiva tietää, että niinku, oliko tää yhtään mielenkiintoista silleen, niin mä tiedän, että jatkaanko mä yhtään näiden tekemistä. Mut joo, laittakaa tosiaan peukkuu ja jos te ette ole vielä tilannut mun kanavaa, niin käykää katsoa ihmeessä mun muitakin salaliittoteoria-videojuttuja. Ja jos tykkäätte, niin tilatkaa myös ihmeessä kanava. Mut joo, ei mulla sit tällä kertaa muuta. Mukavaa viikonloppua. Moi moi!